Herve, hampaton läski ajattelee vähän herkutella tässä uuden viikon alkajaisiksi. Ja olisi tutti, rutti, nortis, perjes. Semmoinen. Ja avaathanpas pussukka ja kyllä sieltä ihan mukavia tuoksuja tulee. Yritämme täältä jokaista makua nyt kaivaa esille. No, siinä ilmeisesti kaikkia. Tämä on tästä ensimmäinen ja tämä on Dark Sosolate Trage. No, kova kyllä ulkokuori. Mutta tämä rikkissä on mitenkään. No, nyt se menee vähän. Nyt sitä saa suklaan makua. Oikein herkullista sokolaatia. Joo, ei valittamista. Sitten seuraavana olisi Cloudberry. Elikkä tämä on pilvimarja. Kukaan näitäkin kerää niin korkealta. Tämä kyllä hirveän herkullista on, mutta tuosta meinaa mitään makua irrota. Hituuta jotain. No. Otetaanpas. Sitten. Wild Strawberry. Tässä on mansikin makua. Tämä on oikein herkullista. Ja sitten seuraavaksi Cranberry. Tässä kyllä hirveästi karpalo maistu. Tai tämä ihan paha ole. Ja viimeisenä Blueberry. No, tässä vähän muttiskaan maistuu. Noin. Siinä oli kaikki maut. Ehkä arvosanaksi voisi antaa 3/5. Olisi saanut enemmän hemmakua olla. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni punainen paholainen. Oi. Tekipä sen hypyä. Noin. Hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Se on morjesta.